taas uudestaan lähdössä. Se tosiaan crashasi toi peli ja joudui hetken aikaa odottelemaan tää alustakin takaisin. Mutta jos ei todennäköisesti hyväksynyt sen takia tuota lentosuunnitelmaa, että olisi menettänyt yhteyden serveriin. Vaan noustaan tarpeeksi korkealle, että päästään toi hyppymoottoria käyttämään. Pilvien läpi. Okei, kyllä tää free look näköjään toimii ulkokuvassakin. Nyt on komeet kyllä. Auringon nousut. Ohjaamosta sitä ei ihan niin samalla tavalla näy. Noni. Vielä ei varmaan pysty hyppäämään. Noni. Tämä on vektori. Käskee poistumaan ilmakehästä ennen kuin hyppymoottori käynnistetään. Minkään asti tässä pelissä toi ilmakehä ulottuu sillä niin kuin oikeassa elämässä, niin okei. Okay. Nyt on kyllä hirveän kauas ulottunut. No niin, panttia jo. Se on tuolla suunnassa. Pystyisinkö mä hyppäämään tästä näin? Pystyn. Näin mä.
200 kilometriä niin onnistuu kans tälleen kvanttia jollain. Quantum drive is now off. No ainakin päästiin lähelle. 20 kilsan päähän. Mikä on niin kuin sanotaan nyt ihan niin kuin käsittämättömän lähelle. Tää kuullaan jonkinlainen kaasukehä ilmeisesti. Ja lunta. Näen maan. Alas. Pitääköhän täällä kysyä kans laskeutumislupa? Voisi olla tietysti ihan kohteliasta. Platinum Bay. I'm sorry. Your vessel exceeds the size limitations for our pads. Aha. Sitten tarkoittaako tämä, että mulla on liian iso alus? Tai teillä ei ole yksinkertaisesti laskeutumisalustoja muuta kuin kirpulla. Tai sitten teillä on... Mikäs toi on mulla mitä? Mä pistän sitten tullitoimiston viereen tohon noin niinku suoraan. Jos ei täällä mukaan oo tota noin niinku tilaa. Tänään murskuu.
Melkoinen myrsky ulkopuolella. Ai niin joo, kypärä piti varmaan pistää päähän. Mä en oo muistanut varmaan pistää sitä päähän. Työkseen tehty. Onpas tällä kylmä. Ihan järkyttävä kylmä. Maskin piti, joku nappi oli, miten maskin pystyi pyyhkimään. Skandal. Ja miehistöltä on jäänyt tavarat sitten niin. Eli muuttohommia. Myrskyssä pitää tehdä muuttohommia. Taas kerran olisi voinut ehkä pistää vähän lähemmäs tämän ajoneuvon, mutta sanoin. Tietysti aluksia ei välttämättä kannattaisi jättää tälleen auki, mutta mä mietin, että biohasat paketti sitten seuraavaksi. Ilmeisesti se on ihan normaali, että kuririt päästetään tälleen tonkimaan työpajoja. Tää ei kovempi tuuli kuin äsken. Tää tuntuis niinku tää jopa on syltymässä tää. Täällä on sitten tää meteorologia. Avaruustyöläisen arki on vuonna 3000.
mitään muuta mielenkiinnosta. Ei taida olla. Apua. Näin käy, kun joku unohtaa lentokoneeseen matkatavaransa. No niin, ne on ihan hyvin siinä. Noin. Pikku kiviä tulee. Otetaan lentoon lähden valmistelut. Kommosiin pitää tulla viimeinen paketti. Toi tukikohta on kohtuullisen lähellä. Eli mennään sinne ensimmäisenä. Mikrotekillä on kans yksi. Eli kaksi isolla planeetalla yksi tätä pienellä. Ja se on... Tästä näkään tota niinku etäisyyttä, mutta tää nyt luulisi olevan, että se pystyy lentämään sinne asti. Sää lentää, mutta... Kuitenkin. Tietysti poltetaan enemmän polttoainetta tämmöisessä, kun lennetään tavanomaisesti, mutta siinä on ehkä enemmän niin kuin tämmöinen tekemisen meininki.
tämä joutuisi joka tapauksessa nouseen tänne ylös, että mä pystyn käyttämään sitä kvanttiajoa. Mikähän punainen valo tuossa on? Mikään on päivittänyt tätä näin niinku power low. Landing gear deployed. Landing gear raised. Kyllä sinne pystyy tämän hyperkvanttisiirtymään. On tää aika nopeeta matkustelua tässä pelissä. Jos sitten hyppää tolleen. Lasti, mikä siellä lentelee ympärinsä. Hudin väriä ehkä mielelläni muuttaisin. Tää sininen valkeilla taustalla ei oikein ole paras mahdollinen. Tää valkoinen. Lasti pysyy mukana. Tämähän ei ole mikään yksinkertainen juttu ohjelmoida siis sillä, että jokin objekti pysyy tietokonepelissä jonkin mukana. Se vaatii aika hyvää koodaamista. Se World of Warcraftissa oli äärimmäisen hyvin tehty. Täytyy myöntää, että tässä ei ole yhtään pelaajia näkynyt, mikä on varmaan ihan hyvä juttu. Ei tule ammutuksi. Landing
hyvät myrskyt tällä hetkellä. Okei. Okay. Tää on vielä suojeltu aluekin, eli täällä ei voi ampua. En taida. Metalliset tosiaan niinku siis kontit mitkä niinku oletan nyt että yksi tarvii olla yksi näistä on riittävä. Sitten etsitään oikea paikka täällä. Ups, sitä. Ouch. No. Se oli ihan rehellinen liukastuminen. Täällä piti pistää. Tavarat. Joku merkki olisi ihan kiva tietysti. Vai meinkö mä vaan kyselemään, koputtelemaan ovia kysymään, että... Mitenkö tänne nää bioviirukset tilasitte? Kuulostat ihan robotilta. Me en ole myymässä mitään. Tossa. Vähän niin kuin pullon palautusautomaatti. No niin, place it on. Tää nyt väärä paketti sitten. Ollaan tarkkoja siitä, mitä tuo nää. Seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kuusi, kymmenen. Ja tämä on... Mistä mä näen sen? Ja seitsemän...
jää takaisin sinne. Jaha. Onneksi pistin sen tänä ajoneuvon oikeaan paikkaan. Tämä voi saattaa hieman monimutkaiseksi käydä tai vähintään järjestettäväksi siinä vaiheessa, jos on tosiaan niin kuin kyse. Tää nyt se. Se 961 nolla. Joo, eli se on nimenomaan bioroskaa, mitä tänne on tilattu. Huono säänää. Kyllä tänne silti kuolee. Oskaan semmonen karvalakki, semmonen ensimmäinen hankinta oikeesti. Noin. No niin, hieno homma. Saatiin peukku. Have a good day. Onko teillä mitään syötävää tai juotavaa täällä? What can I do for you? All right. Place it here. Neuvonukki. Ei sinne mitään neuvoina. Mä tutkin vähän ympäristöä, että olisiko täällä jotain paikkaa, missä voisi vaikka syödä tai juoda. Onko tämä avaruusbaari?
No, täältä saa oman aluksensa takaisin, jos... Kahviautomaatti, joka ei tietenkään toimi. Onkohan tällaisessa paikassa muita palveluita? Niin kun... No mitä vaan. Myrskyjä täällä näköjään ainakin on. Seuraava etappi oli. Small 13 mikrotekillä eli tuossa isolla planeetalla. Ainakin tää antaa meille niin kun mahdollisuudet siirtyä sinne. Semmonen. Siinä meni piilypipeite. Perä jo vaan käyntiin ja menoksi.
sen ei suostu lähentämään, mutta se näkyy tietysti tästä näin, niin 396 salakunen on mining facility. Tää niinku selkeästi tarvitsis semmosen option, että näytä missä kartalla. Koska niinku muuten tästä kartasta on vähän vaikeeta etsiä. Et joo, kyllä nää niinku näkyy tässä nää kohteet noin periaatteessa. Kerran tuonne, että miten se on. 7-6. Eiku. Se on juurikin tossa. Weapons system is off. Welcome to Robert Space Industries. Enjoy the ride. System check. Mä taisin käynnistää aluksen uudestaan. Okei, eli tässä voi aika... Okei, täällä voi valita nyt aika montakin kohdetta, jos ei ole. Siinä on tätä planeetta olla tiellä. Okei. Ymmärrän. Tai en ymmärrä.
Mä en nyt jostain syystä pysty zoomaamaan tämän. Tää zoomautuu ihan hyvin. Lähinnä näin. Niin tää mikroteksti taas ei. Tää zoomautuu hyvin. Zoomautuu tosi hyvin ulos. Tässä ei ilmeisesti voi käynnistää tätä moottoria myöskään ilman kohdetta. Niin sen takia tää on vähän hankalaa nyt, että miten... kautta sitten. Siinähän se on. Nähtävästi jotain järkevää.
aluksissa muuten valoja. Nyt tuli... Nyt pitäis olla... Niin tietenkään auta hirveesti. No lähinnä vaan häikäseit. Lentäjä. Mut me ollaan taas lähitienoilla, niin... Liitetään kohti. Oli hyvännäköinen avaruussama tuossa kiertorilla. Vähän jyrkästi tullaan alas. Se nyt tuskin haittaa näistä tässä bisneksessä. Kohtuullisen tehokkaat valoheittimet näköjään. Puut on muuten aika isoja. Tuli vaan mieleen. Mä oon ajatellut ihan näin kauasti, että tulee kävelyä. Weapons system is off. Joo.
näyttää oikealta. Mä sanoisin, että... Nyt meni aika nappii. Tää näin tää... laskeutuminen nimittäin. Robotteja. Futuristinen pullonpalautusautomaatti. Onko tosiaan niin, että teillä ei saa täällä mitään juotavaa tai syötävää? You know, living the dream. Unelma-ammatti ei ikinä ajatellut, että joutuu jollekin siirtokuntaplaneetalle niin kuin jäätymään keskellä talvea. Okei, jos toi on semmonen, toi pienempi on semmonen, mistä löytää aluksen, niin... Uskomaton tää detailin taso edelleen. Tää on tylsän tieteellistä täällä tietysti. Täälläkin. Sitten on lähdön aika itse asiassa. Welcome to Robert Space. Vähän vinoon oli jäänyt alus.
varusteet on punaisena, kun on... Satelliitti olisi tuossa, mutta sinne ei vitti mennä. Ei toikaan, toikaan ei ottaa. Nyt mä sain zoomia vähän. Osittain tää on ihan siis siitä, että mun on keskimmäinen nappi hiirestä rikki. Rakettilähtö toimii näköjään paremmin kuin avaruuslentokoneen lähtö. Tietysti tää tuskin ketään yllättää.
Kyllä se varmaan jotain tekee silloin. Tää täytyy junalla viedä toi paketti sitten, että... Ja taas. Tämä on vähän ärsyttävää, jos en mä saan niinku tehtävää suoritettua sen takia, että niin peli niin sanotusti crashaa ja mä joudun aloittamaan alusta. Että se palvelin ei osaa palauttaa sitä niin kuin yhteyttä takaisin siihen tiettyyn tilanteeseen, vaan joutuu aloittaa ihan alusta. Tämä on taas ihan harminen juttu, koska siis ihmisiä vastaan taistelessa ne saattaa silloin käyttää tätä hyväkseen sillä, että vetää tyylille töpsenin seinästä, niin ei tosiaan niin kuin tapetuksi. Tosin toi nyt taitaa olettaa, että se on ehkä kadotettu se alus. Sen joutuu ostamaan vakuutuksesta takaisin. Ja, mutta joo, kyllä tää vähän vielä alfalta vaikuttaa. Ei siitä taida päästä yli eikä ympäri. Ja täältä taas herätti. Joo, enpä taida enää kolmatta kertaa yrittää samaa tehtävää. Hyvää yötä.